ja loppuvihelyksen jälkeen IFK:n kaikki vaihtopelaajat, joukkueen johto ryntäävät kentälle ja raketit paukkuvat. Tämä kuuluu Stadin Kingien perinteisiin silloin, kun omalla joukkueella menee hyvin. Ja nyt meni niin hyvin kuin tuskin kukaan uskalsi odottaa ennen karsinnan alkua, koska Ilvestä pidettiin ainakin täällä Helsingissä todella pahana vastustajana. Sen IFK voitti vieraissa 2-1. Ja tänään todella vaikean alun jälkeen, koska kiistatta Santa Claus hallitsi ensimmäistä puoliaikaa, mutta toinen oli kyllä kotijoukkueen. Ja kyllä se ansaitsi tämän 1-0 voiton ehdottomasti. Tai totta kai se ansaitsi, mutta niin katsotaan miten tahansa, niin kyllä se oli voiton väärti tänään. No joo, ei siinä ole nokan koputtamista. Että kyllä toiselle puolelle tuli hyvin latautunut IFK ja ratkaisi tämän pelin sitten. Aikansa se prässäsi tuossa Santa Clausin puolustusta ja sieltä se palkinto sitten viimein tuli, että ei tässä ole epäselvyyttä, kumpi tämä voiton ansaitsi. Ja niin kuin sanoit, niin se oli varmasti monelle pettymys, riippumatta siitä kumman puolella sympatiat on, että Santan hyökkäys oli sen verran aneeminen tänään, että oikein sellaista ihan tulista maalintekopaikkaa ei ollut oikeastaan koko ottelun aikana. Siis edes silloin, kun se hallitsi peliä. No joo, kyllä se vähän siltä näytti, että kuitenkin peliin lähdettiin niin kuin aika lailla hakemaan sitä. Niin valmentajan puheesta huolimatta, niin lähdettiin vähän hakemaan. Vähän niin. Haiskahti siltä, että kyllä siellä, niin kuin, tai ainakin pelaajat oli sitten asennoitunut sillä lailla, että oma pää pysyy puhtaana. Että kyllä noi oli vähän tommosia harppuna hyökkäyksiä, millä kutilaa haettiin yksinäisenä kärkeä. Joo. Ei. Ja sitä kaavaa ei pystytty sitten vaihtamaan oikeastaan ottelun aikana kovinkaan paljon. Ja sitten vasta lopussa yritettiin sitten prässätä, mutta sitten se oli jo vähän myöhäistä, että näin tänään. Eli pientä pari pukkiakin tuli kentälle näkyy. Niin, jouluun on aika tasan 2 kuukautta, eikö niin? Tänään on 23. päivä lokakuuta ja jouluaatto on 24. päivä. Ja vastustajan nimi on Santa Claus. Ja elämme tosiaan täyden kuun aikaa. Ensi yönä on täysi kuu, joten kuuhulloja on Helsingissä varmasti ensi yönä tavanomaista enemmän. Ja kuten tässä jo todettiin ottelun alkaessa, että eräs Edson Arantes do Nascimento, eli Pelé nimeltään, täyttää tänään 70 joo vuotta, niin kyllähän Helsingissä ainakin, eli niin kuin me sanomme, stadissa on tänään juhlatunnelma. Punainen väri on valttia. Kyllä, kyllä. Tämä ei ollut vaalipuhe kenenkään puolesta tai ketään vastaan, mutta joka tapauksessa, eli pieni valonpilkahdus jälleen pitkästä aikaa perinteikkään seuran historiassa, joka jalkapallossakin on voittanut 7 mestaruutta, mutta tosiaan viimeistä mestaruudesta on kulunut 49 vuotta ja vielä hän ei noustu edes ylimmälle tasolle vaan divariin, mutta sekin on suuri harppaus kuitenkin. No, aika motivointisesti täällä soi Champions League musiikki, että ei nyt ihan vielä kuitenkaan niitä ei, pelejä. Mutta IFK:ssa kaikki on suurta, pitää muistaa se, että IFK:ssa kaikki on suurta. Joo. Ehkä tästä kuitenkin alkaa sellainen pieni orastava usko siihen, että Helsingistä voisi toinenkin joukkue nousta joskus liigaan, mutta ensin pitää selvittää divari. Ja eikös niin, nyt en muista ihan kaikkia koukeroita, jotka tässä liiton ansiosta kauden mittaan tehtiin, että eikös divari ensi vuonna ole aika kuoleman paikka, sieltä putoaa montako joukkuetta putoaakaan nyt näiden tämän uuden sarjajärjestelmän myötä. Ei kai sentään puolet, mutta aika moni kai sieltä putoaa ensi vuonna, että siellä on kova elämä edessä. Joo, kun liigaa supistetaan. Niin. Joo, ja kaikkia muitakin sarjoja supistetaan jonkun verran, niin siellä voi kyllä olla sellainen tilanne aika monella joukkueella. En nyt lähde veikkaamaan, että IFK:lle on se, mutta kyllä siellä on aika iso aavikko ylitettävänä, että pysyy edes sarjassa. Ja harvoin nousijajoukkue kai sieltä lähtee suoraan sitten liigaan, mutta hyvä näin. Ja kauden mittaanhan selkeni selvästi se, että IFK:n tavoitekin oli nousta, koska aika useinhan kakkosdivarijoukkueet joutuvat miettimään jopa sitä, että onko varaa nousta divariin. Kyllä se monessa joukkueessa, jotka kauden mittaan tai kausien mittaan ovat taistelleet jatkopaikoista, niin ovat joutuneet ihan oikeasti pohtimaan sitä, että onko meillä varaa nousta. No tämähän se on ikuisuusongelma. Tänään IFK:lla onneksi kassakone vähän kilisi, että oli hyvin porukkaa ja tosiaan mahtavat fanit heillä ja joukkue materiaalilta nuorta ja
taitavaa sukupolvea, niin tuota, sinänsä niin ihan hyvät ainekset on niin, ja ihan selkeästi, jos kerran on joukkueen tavoitteena ollut nousta, ehkä se tavoite selkiytyy vasta kauden aikana, niin kai se tarkoittaa myöskin sitä, että joukkueen sisällä on olemassa strategia, miten pysytään divarissa ja miten vähitellen sieltä lähdetään hakemaan vielä suurempia haasteita, koska totuuden nimessähän on kuitenkin muistettava se, että vaikka seuralla nimeltä IFK on paljon vastustajia, mutta onhan se Suomen urheilussa sellainen brändi, että sitä on helpompi myydä kuin monia muita urheiluseuroja. Joo. Se on aika tunnettu tässä ympäri Suomen. Tänään oli kaksi isoa brändiä vastakkain. Joo. Että helppo se olisi ollut sitä joulupukkiakin varmaan myydä. Kyllä. Mutta näin lienee paikallaan kai todeta, että tämä peli on päättynyt. Se on päättynyt Helsingin IFK:n voittoon 1-0. Ja se voitti molemmat karsintapelinsä. Ja pelaa näin ollen ensi kaudella ykkösdivisionassa. Santa Claus sen sijaan jatkaa omassa lohkossaan kakkosdivarissa. Ja sen myötä kai mekin lähdemme sitten, kun ei nuotiota saatu tänne avoselostamoon, niin haetaan ainakin kahvimuki lämmikkeeksi. Joo, lähdetään lämmittelemään ja nähdään täällä vuoden päästä tai seuraavassa yes. Nousukarsinnossa. Joo, kiitoksia Mika. Oli hauska tehdä työtä sinun kanssasi. Samoin.